Joo, terve. Eli tota, teillä on täällä tämmösiä autoja ajattelemaan, eli tää on ilmeisesti joku näköinen tämmönen kilpasarja näissä radioissa. Joo, että me ajetaan tästä tota ihan kilpasarja, eli LR tai Sartin kaupungin. Tää on nyt ihan vaan tämmöset näytösajoa, että joo. Tää on yhden suhde 800 teistä tuohon autoja, eli sitä 15 senttiä suurin piirtein. Joo. Tää on tämmönen ihan peruslaji, mitä tässä talvisissa tulee harrastettua, että vähän niinku tämmönen sivulaji sitten, että kesällä ajetaan vähän järremmillä ja isommilla laitteilla. Aivan. Niin joo, silleen, että on niinku ympärivuotista samat tyypit ajaa talvella näillä pikkuautoilla ja kesällä ulkona isommilla. Joo, ja kuitenkin. Kesä siis on tämän koko luokan laitteita, millä sitten ajetaan tuolla ihan kunnossa. Niin, ja tää on polttomoottori. Joo, tuo on polttomoottori. Joo. Teillä on joku, onko teillä niin klubi tai tämmönen talli niin sanotusti, eli meillä on tiimi? Meillä on pääkaupunkiseutu pianoissa autoilla ja tämmöinen. Joo. Se on nyt helpottanut tässä näissä ajopaikkojen suhteen, että toimintaan, ettei se niinku yksityinen henkilö nyt sitä menee pyytämään, niin. Kaupunki on vähän niskeä sen suhteen. Joo, joo. Se on sitten, kun on yhdisty siinä taustalla, niin sitten ne on vähän avoimia. Joo. Eli teillä on tota, joku halli oli tota, talvella nimenomaan, onko teillä käytössä vai vuoro? No, Vantaalla on iso myyrissä tällä hetkellä, siellä on nuori. Okei. Okay. Viikonloppuissa ollaan siellä käyty ajamassa, että siellä on ollut päivä käytössä. Näkyy. Aivan, joo. Sitten tuossa nyt vielä Espoossa isossa ammassa siellä kauppakeskuksessa, niin okay. Ihan kiinteä ratakin. Että joo. Se on nyt odottelee rakennuslupia se tila siellä, niin saatiin halvalla käyttöön. Joo. Mites nää, näistä autoista, nämä pienemmät, niin näissä on akkuja, miten kokeessa, miten nopeasti ja minkä hinta siinä on tai miten tämmöisen pääsee mukaan? Eli se on ihan tommonen, no, yhden tulee 18 autoja, niin se on ihan akkutäyttöinen laite. Joo. Sähkömoottori ajetaan. Ei ajeta. Eli sähkömoottori niin antaa tuon voiman tuolle autolle. Joo. Sillä se liikkuu. 200 euroa semmoinen niinku peruspaketti, että sillä niinku pääsee kuitenkin liikkeelle, mutta joo. Sillä niinku hyvä kokeilla ja aloittaa sen harrastus. Joo. Sitten jos haluaa vähän panostaa enemmän, niin näitä autojen hinnat pidetään kilpaa. Ja varaakkuja sitten. Ja joo. Joo. Se niinku sitten se 400-500 euroa sitten akut. Aivan. Minkälaisia nämä on näitä kavat, mitä näillä ajetaan? Eli tota, minkä on se ajan mukaan vai kierrosten mukaan? Alkueriä, pari-kolme kappaletta. Joo. Ja se on vähän niinku alku, tai niinku aikaa jo periaatteella, että vaikka 5 minuuttia aikaa ja siinä ajassa pyritään ajaa niin paljon kuin kerkeä lakia. Joo, aivan. Niiden perusteella se jaetaan finaalit ja finaaleissa sitten se on niinku yhteislähtönä ja siinä taistellaan ihan niinku sijoituksesta. Joo. Kukaan ekana maalissa, niin se voittaa. No okei. Okay. Ja jos tää kiinnostaa, niin pääseekö tätä kokeilemaan johonkin ennen kuin ostaa oman auton tai? Joo, miten? Siellä on siellä Espoon isossa ammennus, siellä on mahdollisuus kokeilla. Joo, aivan. Ja teidän niin kuin järjestö pääsee mukaan sitten, kuka joo, vaan vai? Se oli 25 euroa vuodessa. Joo. Oliko se 30 euroa? 25 euroa. Ja sitten pääsee sinne tiettyinä aikoina sinne. Joo, että siellä on siellä Espoon radalle, niin sinne pääsee ajamaan. Niin siellä on niin kuin vastuuhenkilö. Aivan. Joo. Jos ne on vaan paikalla ja ovet auki, niin sinne pääsee. Joo, okei. Okay. Oot sä ite kauan? No mä oon tossa pihalla pyöritellyt ympyrää jonkun aikaa ja sitten nyt oikeastaan tänä talvena vasta sisäpuolelle siirtynyt. Joo, joo. Käyttäisit kans kavaamassa niinku ulkomailla tai? No ei nyt ehkä ihan tän tasoisin laitteella, mutta sitten vaan noin isommin laitteella. Niin joo, niin. Jos taitaa liittää, niin kannattaa lähteä ihmis kokeilemaan. Aivan, joo. Haluaisi mitään. Kyllähän joo. Eli tota, joo, sinne vaan kokeilemaan ja joo, ilman muuta. Okay. Uusia harrastajia tarvitaan aina. Niin, aivan, taso nousee, niin joo. Tulee kiinnostumaan. Ja siis näkyvyyttä nyt tulee just tämmöisessä tilaisuudessa. Niin, aivan.
tulee kansan tietoisuutta, että tämmöinenkin laji on olemassa. Niin. Minkä takia sun mielestä kannattaa enemmän lähteä tämmöisiä lajeja kuin ajaa esimerkiksi tietokonepeleillä? Niin onko sun sanomista, mikä tässä käy? Niin, ystäviä, johon voi tutustua ja läppä lentää, että ei tarvitse koko ajan vasta näyttöpäätä, että tuu jossain aivan näppäin. Joo, se olisi liian. Joka on hyvää porukkaa täällä ajamassa. Niin, ja sitten näitä tulee ruuvattua, niin tähän joo, jotain niin, niin harrastusta. Joo, niin kuin harrastusta. Aivan. Joo. Okay. Onko sulla muuta sanottavaa tämmöisille mahdollisille? Okei. Okay. Kiitos. Okay.